Ulpustudion treenihaasteessa tehdään tänään käsinseisontaa. Kurkkaa uusin video Ulpustudion YouTube-kanavalta. Alun harjoitukset on tosi helppoja, niitä voi tehdä kuka vaan. Muistathan myös työntää niitä hartioita siellä korviin, eli auttaa tosi paljon. Ja sitten voit kiinnittää huomiota myös siihen, että sormet olisi siellä lattialla vähän aktiiviset. Eli kun sä tarraat vähän sormilla sinne lattiaan kiinni, niin sä voit myös estää sen ylimenon sillä. Eli se ylimeno on usein se, mitä ihmiset pelkää, niin siihen ne asiat, mitkä sitä estää, on sormien aktivointi, keskivartalon aktivointi ja sitten lonkan linjan tarkistaminen. Eli jos sä meinaat mennä yli, niin sä oot yleensä tälleen notkolla vatsapullollaan, niin sitten ajattelet, että joku iskee pallolla vatsaan ja sitten yrität tuoda lonkkaa tonne suoraksi tai vähän jopa jalkaa eteen, niin sitten sä korjaat sen asennon toiseen suuntaan. Ja sitten työntämällä tietenkin niitä hartioita korviin ja käyttämällä niitä sormia siellä apuna, niin homma rokkaa.